Moi. Mitä kuuluu? Mukavaa joulun jälkeisiä välipäiviä. Tää on tätä. Katsotaan, pysyykö tää tässä ollenkaan. Katsotaan, onnistuuko striimaan. Teillä on aikaa tulla nyt paikalle tässä, kun asettelen tätä tähän. No niin. Terve, sieltä tuli jo ensimmäinen eka ja vika. Laitto eka salil ja vika salil. Joo, en ole käynyt itse kyllä nyt salilla, olen vain herkutellut ihania jouluruokia. Moi, kiva nähdä teitä, moi Merja. Kiva, kun tulitte tänne, mukava, kun tulitte tervehtimään. Mites teidän joulu meni? Siellä on Maunokin tullut ja laittanut iltapäivää ja Toni tuli, kiva, kun tulette. Joo. No niin, mites teidän joulu? Olette sitten syönyt hyvin, nukkunut hyvin ja rentoutunut vai olette sitten ollut töissä? Kinkut on syöty. Onko ollut kotimaista? Eikä me tuontikinkkuun tyydytä Suomessa. Meidän täytyy tehdä sellaista politiikkaa, jotta kotimainen kinkku on sen hintaista, että kaikkien on varaa sitä ostaa, eikö vaan? Joulu meni pyyristyessä kaikessa, mitä maailmalla tapahtuu. Joo, munkin täytyy myöntää, että sen lisäksi, että oli ihanaa ja rauhallista ja oli aikaa niin sanotusti niin kuin aikaa ajatella. Mä olin kokemäällä mun vanhempien luona ja siellä on semmoisia ihania peltoja. Niin se tuntuu, kun suomalainen kuitenkin tykkää siitä, että on sitä tilaa ympärillä, on semmoista tyhjää avaraa tilaa, kattelee peltoja, niin ajatuksetkin pääsee jotenkin vapaammin menemään. Niin se on meille tyypillistä. Me nautimme siitä, että koska meidän on pieni kansa ja iso maa suhteessa vielä väkilukuun, niin se on ollut hieno juttu. Tässä minä olin nakkilassa, okei. No niin, mulla oli kans tosi, tosi hyvä joulu ja tietenkään, eihän mä nyt, kun mä elän ja hengitän politiikkaa, niin ainahan se on mukana. Ja kun mun äiti on, siis hän on kielten opettaja englannin ja ruotsin, mutta hän on myös suomen kielen opettaja pätevyys, vaikka ei hän ole suomen kielen opettajana toiminut, mutta hän on aika lahjakas aina kielellisesti ja heittää hauskoja juttuja, niin nytkin hän oli tälleen. Mä pistin muutaman sitaatin Twitteriinkin, kun hän sanoi tälleen näin, että kun joka paikassa oli ryöstö siellä ja ryöstö täällä ja pahoinpitely siellä ja tappo tuolla ja näitä raiskauksia nyt joka paikassa. Ja sitten se ryöstöissä ja kaikissa, niin äitikin oli tälleen näin, että ei tätä uskoisi, jos ei julkisilta paikoilta kuulisi ja lehdestä lukisi. Emme yhtään tiedä, ketä maahamme tulee ja koska lähtee. Ja nyt suomalaisetkin konnat voi tehdä mitä vaan, koska aina voi syyttää myös ulkomaalaisia. Ketä tällainen palvelee? Äitini kysyi minulta ja minä vastasin, että EUn arvoja. No sitten äiti vielä tämmöinen toinen sitaatti. Mä kirjoitin ihan ylös hänen sitaatteja, joskus mä kirjoittelen, kun hän oli hauskoja. Me olemme tämän maan rakentaneet, niin nyt Suomi kuuluukin kaikille. Niin vastasin äidilleni, että se on sitä globalismia. Kansallisvaltiot pitää lakkauttaa. Merkel on sanonut, että kansallisvaltioiden pitää nyt olla valmiita luopumaan suvereniteetistään. Ja väestö vaihdetaan ja perinteet vaihdetaan ja päätösvalta annetaan ylikansallisille tahoille. Ja jopa toimittaja Timo Haapala kirjoitti, että kaipaamme vielä näemme senkin, että kristilliset joululaulut ja virret kielletään paitsi myös kouluissa, niin kirkossa. Tietenkin luopumushan tapahtuu aina sisältä käsin. Aina sisältä käsin. Joo. No, mulla on aiheena tässä, että ketä tämä vastakkainasettelu palvelee. Mä pistin edelliseen videoon, mä laitoin näin, että päättäjille ovat uhka vihaiset kansalaiset ja siksi vihapuhe poliisi. Ja näinhän se on. Jos kansalaiset on vihaisia ja ne on vielä niin vahvoja, että ne pystyy mielenosoittamaan, että ei ole saatu vielä siihen pisteeseen pistettyä jotakin valtiota, että heillä on mahdollisuus mielenosoittaa, niin tämmöiset on aina uhka päättäjille. Vihaiset kansalaiset ovat uhka päättäjille ja siksi tämä pitää ohjata tämä keskustelu, kun huomaatte koko ajan, mitä media edistää. Se edistää vastakkainasettelua. Se edistää vastakkainasettelua. Miehet vastaan naiset. Naiset vastaan miehet, niin kuin huomaatte. Pitäisi koko ajan haukkuu noita miehiä jollain tavalla, näitä heteromiehiä, valkoisia heteromiehiä. Kyllä näitä huomaatte, että lietsotaan sellaista vihaa ihan jopa, sanoisin vihaa. Vihaa jotenkin miesten ja naisten välillä, mikä on ihan typerä. Sitten tietenkin mustat vastaan valkoiset, halutaan ne saada keskenään riitelemään. Muslimit vastaan kristityt.
siis koko ajan halutaan kansallinen kohesio, niin halutaan siirtää sitä huomiota siellä että sen sijaan, että silloin kun meillä yhteiskunnassa koetaan epäoikeudenmukaisuutta, silloin kun yhteiskunnassa, koska mitä tavalliset ihmiset oikeasti haluaa? Ne haluaa saada elantonsa, ne haluaa tulla toimeen, ne haluaa, että niillä on kohtuullinen elintaso, ne haluaa, että pystyy vaikuttamaan omaan kohtalonsa esimerkiksi ahkeruudella, ne haluaa, että on turvallista, ne haluaa suuri osa perustaa perheen ja olla vapaita kansalaisia. Siis lainsäädännön pitäisi lähinnä puolustaa meidän luonnollisia oikeuksia, ei rajoittaa, mitä vaan puolustaa meidän luonnollisia oikeuksia. Meidän turvallisuus on yksi, mikä on valtionhoitaja, niin se on sinne yövartijatehtävät. Sitä tavallinen kansalainen haluaa. Ja sitten kun se järkkyy, sitten kun epäoikeudenmukaisuuden tunne tulee, sitten kun tulee työttömyyttä, sitten kun tehtaat tuhotaan, kansallisvaltion omaisuutta myydään pois, heikennetään, tehdään ikuisia velkaoria ihmisistä ja valtioista. Ja mä tosiaan, niin kuin mä oon kertonut teille, niin mä jossain vaiheessa käsittelen tätä, mutta tää on liian iso kirja käsitelleksään ihan ehkä kerralla. Tässä on niin paljon asiaa, kuinka pankki pistää valtioita polvilleen. Niin kuin se Black Friday, muistatte sitten 1930 Yhdysvalloissa, niin enää mitään luonnonvoimia. Ihmisethän ohjaa markkinoita. Niin tässä tulee niin vahvasti esille se, että kuinka pankit pistää ihmisiä ja valtioita polvilleen. Ja kun saadaan tarpeeksi keskitettyä kaikki. Keskitetään kaikki, keskitetään raha, silloin valta, annetaan valta, siis se kerää rahaa, niin silloin niitä byrokraattejahan ei pysty vaihtamaankaan, ja tämä keskushallinto, mihin koko ajan pyritään EU:ssa, että ne on pahoja, jotka puolustaa kansallisvaltion päätösvaltaa, ne on pahoja, jotka puolustaa sitä, että kansa, niin kuin luonnollinen oikeus, eli kansakunta, joka saisi päättää omista asioistaan, niin sitä luonnollista oikeutta halutaan viedä heiltä pois, vaan halutaan antaa ylikansallisille tahoille mahdollisimman paljon päätösvaltaa kansakunnilta. Ja ne, jotka puolustaa sitä, että kansakunnalla pitäisi olla sitä päätösvaltaa, niistä tehdään pahoja. Niistä, siis tämä oikein niin kuin asemoidaan tämä media tekemään niistä pahoja, jotka vastustaa sitä, että keskushallintoa esimerkiksi. Että koska silloin, kun valta ja rahat saadaan siirrettyä ylikansallisille tahoille ja kiinalaista omistaa kohta kaikki yritykset, niin kyllähän siinäkin se poliittista valtaahan siirtyy kiinalaisille siellä samassa, jos sä omistat kaikki yritykset. Ei nyt vielä kaikkia omista, mutta kyllä se aika paljon jalansijaa täällä omistaa. Eikä mä tiedä paljon kreikkalaisetkaan enää, mitä nekin omistaa, satamat ja kaikki. Mitä Kreikka enää omistaa? Tää eurohan on ollut Kreikalle tuho. Ihan, joo, no. Mutta sitten mähän heräsin silloin politiikkaan tämän euron takia, kun mä tajusin, että siellä on pankkerit takana. Voitot privatisoidaan, tappiot sosialisoidaan, valtioita tuhotaan, joutuu ikuiseen velkavankeuteen, kansallisomaisuus viedään niitä, koska pakko maksaa, kun saat velkaa. Valuutta ja raha, niin kansakunta viemään oma valuutta pois, että se pystyy vaikuttamaan siihen. Niin silloinhan, niin, siis sun pitäisi elää jossakin euron valuutassa, mikä on aivan liian vahva Kreikalle ja muuta. Tämä on ihan käsittämätöntä. Silloinhan mä heräsin poliittisesti ja ruvennut tutkimaan näitä asioita ja tajunnut sen, että meillä todellakin on syytä puolustaa kansakuntien oikeutta, luonnollista oikeutta, päättää omista asioista ja oman kansallisvarallisuutta. Näittekö te se Iltalehdessä, kun oli, että ulkomainen kaivosyhtiö leveili Hongkongin pörssissä. Kato, suomalaiset mineraalit, meidän kansallisvarallisuutta, vai et oikein siis. Niin leveili oikein Hongkongin pörssissä, että tyhjennämme Valkeakosken kaivoksen ennen kuin viranomaiset ehtivät käsitellä valituksia. Niin. Tässä voisi muuten kysyä tällaista, että kun me esimerkiksi tiedämme, miten Norja
on hoitanut oman kansallisvaltionsa asioita. Ensinnäkin se on pysynyt EU-ulkopuolella. Miettikää, jos nyt Norja ilmoittaisi, että hei, me halutaan erota EU:sta, että me halutaan sittenkin pitää se ylin päätösvalta itsellemme. Teemme kyllä kauppaa ja yhteistyötä, mutta haluamme sittenkin pitää sen ylimmän päätösvallan itsellämme. Ja että jos Norja tälleen ilmoittaisi nyt EU:ssa, miettikää, miten sitä uhkailtaisiin, kun nythän Junckerihan on sanonut, että se Brexitkin pitää tehdä mahdollisimman vaikeaksi ja hankalaksi, että kukaan ei edes uskalla harkita siitä eroamista, koska EU:ta hallitaan pelolla. Eikä siellä vapaaehtoisesti näköjään. Siinä vaiheessa, kun pitää ruveta hallitsemaan jotakin asioita pelolla, niin tiedetään, että vapaaehtoisuudesta ei enää olekaan kysymys. Suoritaan kiristämään, uhkailemaan, kaikella tavalla tekemään se semmoiseksi, yritetään tehdä se mahdottomaksi. Mutta onneksi Norja ei koskaan liittynyt EU:hun. Ei niiden tarvitse kertoa EU:lle, että me halutaan sittenkin pitää se ylipäätösvalta itsellä, vaan Norja ei koskaan liittynyt EU:hun. Se tekee vaan yhteistyötä EU:n kanssa niiltä osin, kun se on Norjalle hyväksi. Totta kai Norjakin joutuu tekemään kompromisseja, koska yhteistyö vaatii aina kompromisseja. Ja semmoista täydellistä riippumattomuuden tilaa muusta maailmasta ei ole, mutta nyt on kysymys siitä, että kuinka paljon, jos sä teet esimerkiksi kauppaa jonkun kanssa, niin pitäähän nyt kaupan käynnissä olla pelisäännöt. Totta kai siinä pitää olla pelisäännöt, se pitää olla reilua ja se pitää katsoa, että se palvelee molempia etuja. Mä tiedän kyllä tämänkin, että sopimus, mikä tahansa sopimus, palvelee aina vahvemman sopimuspuolen etua. Mutta siinä tuleekin tämä kansallinen päätösvalta, että kuinka paljon kansallisvaltio on valmis tekemään ja millaisia kauppasopimuksia, kun saa itse päättää niistä kauppasopimuksia, että minkälaisia kauppasopimuksia, koska siinä se pitäisi kuitenkin pitää, sitä pitää pitää koko ajan sitä oman kansan puolta, oman valtion puolta, omien asioiden puolta, jotta se kannattaa. Ja tietysti mä tiedän, että Trumpilla nyt on voimaa takana, mutta hänhän on tehnyt sitä kauppasopimuksista, että ne on reiluja. Ei ainoastaan free trade, eli vapaata kauppaa, vaan fair trade, eli reilua kauppaa. Norja on tehnyt viisaasti, se on pitänyt ylimmän päätösvallan norjalaisilla. Norjalla on itsenäinen kansallisvaltio. Ja Norjan öljyrahat. Eivät ne ole minkään pankstereiden orjia. Norjan valtio on hoitanut hienosti omaisuuttaan. Norjan öljyrahaston omistaa kansa. Öljyrahasto kuuluu Norjan kansalle. Mä toivon, että Norjaan ei koskaan tule sellaisia päättäjiä, jotka ilmoittaisivat, että me nyt olemme päättäneet sitten antaa kansallisvarallisuuden ja päätösvallakin pois. No se tietenkin se öljyrahastohan on todella iso. Se on noin 16 kertaa Suomen valtion budjetti. Näin on, että en ymmärrä sitä, minkä takia Suomi on 90-luvulta alkaen jo myynyt kansallisvarallisuuttaan pois. Tehnyt todella huonoja kauppoja. Tuolla on joku vitsikin tällä tavalla, että hei, ostin tän ja tän ja tän pölvästeiltä, eli suomalaiselta. Että taisi olla Caruna. Taisi olla Caruna, mistä oli tää vitsi muuten. Hei, ostin tämän pölvästeiltä. No joo, mutta kyllä tässä siinä mielessä on kohtalon hetket Euroopassa meneillään, koska nykymeno ei voi EU:ssa jatkoa. Me kaikki tiedetään, että nykymeno ei voi EU:ssa jatkoa. Esimerkiksi Pariisi. Sehän on ollut maailmassa yksi kauneimpia kaupunkeja. Nythän se on monelta osin painajainen. On siellä varmasti jotain ihan hyviäkin kaupungin osia vielä jäljellä, mutta kokonaisuudessa se on painajainen se kaupunki. Miettikää, miten kaunis se on ollut. Se on pilattu ja päättäjäthän siihen on syyllisiä. Eli mun viestihän on teille, että ei lähetä mukaan tähän median edistämään ja pumppaamaan ja kaivamaan ja lietsomaan vastakkainasetteluun toisiamme vastaan, ei kansalaiset keskenään, ei löydetä syyllisiä tuolta naapurista. Älkää löytäkö syyllistä siitä. Päättäjät on vastuussa siitä. Koetko sä, että tämä yhteiskunta on oikeudenmukainen? Päättäjät on siitä, että koetko sä, että ihmiset saa oikeudenmukaisia myös oikeuslaitos? Tuo, koska ainahan rikolliset ovat aina keskuudessamme. Niin päättäjät ovat vastuussa siitä, että saako kansalainen oikeutta silloin, kun esimerkiksi sitä kohtaan tulee rikollisuutta. Päättäjät vastaavat myös maahanmuuttopolitiikassa. Meidän maahanmuuton pelisäännöt ei toimi.
Ne ei todellakaan toimi. Ja silloin, kun maahanmuuton pelisäännöt ei toimi niin kuin ne ei nyt toimi, niin meidän pitää kohdistaa se protesti päättäjiä kohtaan. Ei tänne muuttanut jotakin henkilöä kohtaan. Siihen ei pidä sortua. Koska silloin, jos me lähdemme siihen, että me lähdemme täällä niin kuin keskenämme tappelemaan ja riitelemään ja syyttämään, ja me lähdetään siihen kohtaan, niin siinähän me tuhoamme itsemme ja toisemme. Ja tämä halutaan joka alueella saada semmoista, niin kuin, koska vahva kansa, hajota ja hallitse. Vahva kansa tarkoittaa sitä, että on valtio ja päättäjillä on silloin vähemmän sitä, koska vahva kansa on yhtenäinen. Hajota ja hallitse ei silloin onnistu, ja silloin päättäjien on pakko tehdä muutoksia, jos se protesti kohdistuu päättäjiä kohtaan. Mutta jos me täällä keskenään me rupeamme nahistelemaan ja riitelemään, niin hehän voi haluaisi jatkaa politiikkaansa. Ei se silloin heihin kohdu. Se vaan, että tapelkaa siihen vaan keskenään, niin, ja sitten he voi välillä vähän tuomita ja hyvin signaloida, että voi kun te nyt olette kamalia. Ja sitten tämä niin joka alueella niin halutaan hakea sitä, että nyt riitelkää keskenään. Ja oli kysymys sitten esimerkiksi vaikka, odotetaan nyt vaikka tämä seksuaalivähemmistötkin, niin tässä halutaan niin luoda semmoista, että ikään kuin, että joillain Suomessa nyt, jollain ryhmällä nyt Suomessa on jotain homoja vastaan. Vaan sen takia, että joku avioliittokäsitys esimerkiksi uskonnollisen vakaumuksen perusteella tai muuten jonkun muun perusteella, niin kun avioliittokäsitys on eri, niin se tarkoittaa sitä, että täällä kuka vihaa seksuaalivähemmistöjä tai jotenkin haluaisi minkäännäköistä vihaa heidän heteroiden ja homojen tai joidenkin välille. Ei tietenkään, älkää lähtekö siihen mukaan. Älkää lähtekö mihinkään tähän mukaan. Vaan se ainoa protesti, mikä me pitää kertoa päättäjille, että hei, teidän politiikka on huonoa, koska se aiheuttaa tätä ja tätä. Pitää koko ajan pitää katse kirkkaana siihen, että politiikalla me halutaan muuttaa maailmaa. Totta kai saa mielen osoittaa. Sehän on ihan hyvä tapa kertoa että asiat on pielessä, mutta tehkää rauhallisia mielenosoituksia. Ei siellä pidä tuhota kenenkään ihmisen omaisuutta tai harrastaa väkivaltaa, vaan kertokaa vaan, että ei käy, äänestäkää, ottakaa selvää. Koska jos maahanmuuton pelisäännöt, kun on pielessä, niin tietenkin silloin maahanmuutto epäonnistuu ja se aiheuttaa esimerkiksi Ruotsin kaltaisia ongelmia, se aiheuttaa esimerkiksi Pariisin kaltaisia ongelmia, ja silloin siinä lähtee kansallinen koheesio rupeaa kärsimään. Ja siihen meidän ei pidä mennä. Ja se kansallinen koheesiohan kärsii just sellaisesta maahanmuutosta, kun esimerkiksi jos kun on riittävän erilaiset arvot. Esimerkiksi jos otetaan massamäärin Afrikasta ja Lähi-idästä, niin hän tuo Afrikan ja Lähi-idän tullessaan. Ja on päivän selvää, että länsimainen kristillisen ja juutalaisen arvoihin perustuva yhteiskunta. Ja meillä on tämmöinen länsimainen demokratia täällä ja länsimainen sivistys. Niin jos Afrikasta ja Lähi-idästä muuttaa massamäärin ihmisiä tänne, niin se on päivän selvää, että siinä tulee konflikteja. Ja sitä ilmeisesti halutaankin, koska maahanmuuton pelisääntöjä ei haluta oikaista, niitä ei halua tehdä toimiviksi. Mä muistan esimerkiksi, niin kuin Puolaakin syytettiin, siellä taas tietysti media oikein kunnolla, toimittajat siellä oikein, kun ne haluaa aina lietsoa nimenomaan vihaa sellaisia ihmisiä vastaan, jotka puolustaa kansallista koheesiota ja näitä kansallisvaltioita ja päätösvaltaa ja näitä, niin oikein Puolaltakin just toimittajakin oikein vihaisesti kysyi, että minkä takia te ette ole ottanut näitä niin kuin islamistisista maista ja Afrikasta ja tuolta näitä pakolaisia, että miksi Puola ei ole ottanut niitä, niin Puola sanoi, että he on ottanut 2 miljoonaa ukrainalaista. Niin se ei mitenkään, he ei niin kuin, siis 2 miljoonaa ukrainalaista, mutta koska ne ukrainalaiset, ne on riittävän lähellä, siis nehän on sitä samaa siellä ja siellä he on ollut vähän historiakin on, kyllä me tiedetään nämä Itä-Blokin maat, kun ne on siellä kommunismista kärsinyt, että heillä on vähän samoja haavoja ja samaa historiaa ja samoja ikävää, niin, ja on riittävän lähellä siellä, niin sehän onnistuu tietenkin. Se onnistuu silloin, kun on riittävän lähellä toisiaan ja siinä lähimailla autetaan ja totta kai ihmiset haluaa auttaa muita ihmisiä, siis sen päivän selvähän kukaan. Kyllähän niin kuin
suurin osa tavallisista ihmisistä haluaa auttaa muita ja se ei sitten käynytkään. Ei käynytkään, kun se just sen takia, koska eihän siinä nyt synny mitään vastakkain ja asettelua Puolassa, jos sinne tulee ukrainalaisia, kun pitää olla riittävän erilainen, että saadaan kansallinen kohesio rikki. Joten ei lähdetä tähän vastakkain asetteluun, ei lähdetä siihen, vaan lähdetään siihen, että kaikilla kansakunnilla pitäisi olla oikeus omaan maahansa. Mä hei yritän etsiä teille, mä katson löydäks mä nopeasti tän. Teille, kun mä mietin, siis jos tää nyt löytyy. Oot sä mä laittaa jotain kommentteja sinne. Tässä nyt, kun mun tekis toi yks on niin hyvä jotenkin se. Onko se tossa noin? Se on rajaton rakkautta. Kyllä. Niin, no siis rajoilla ja säännöillä ja näillä pyritään estää nimenomaan. Tuossa joku laittoi, että toimivan demokratian kuuluu, ettei, toi on aika hyvä, mikäs tuossa oli, ettei demonisoida poliittisia vastustajia, kuten tämä hallitus menee. Joo, toi demonisoiminen on todella, jos olette huomannut sen, siis mullahan niin kuin jo järki rupeaa siinä vaiheessa sanomaan, että kun koko media hyökätään ja asemoidaan todella julmasti hyökkäämisessä Trumpia kohtaan. Te olette nähnyt tämän. Ja perustelu on lähinnä, että se antoi sateenvarjo jollekin, tai ei antanut, tai Obama antoi sateenvarjo, mutta Trump. Siis se on niin oikein, se on järjetöntä. Niin mulla rupeaa siinä jo hälytyskellot soimaan, että oho, hetkinen. Ei ole normaalia. Koska totta kai media on julma, totta kai media repii elantoa, se elää skandaaleista, se erää juoru, se elää huhu, siis joo, mutta tämä ei ole, tässä on jotain muuta kuin huomaa, siis koko media asemoidaan lietsomaan Trump-vihaa. Siis se on todella systemaattista, se on niin niin läpinäkyvää, että ei tarvitse olla mikään viestintästrategian chun-chu ymmärtääkseen, että koko media, siis ympäri kansainvälinen media on asemoitu lietsomaan Trump-vihaa. Päinvastoin kuin, ihana Macron, kauhean järkyttävä Trump. Ja tätä on niin, niin selkeä, mä viimeiskin otin tuon esimerkin, mutta mä muuten voisin ottaakin nyt tämän. Katsotaan, jos mä löydän myöhemmin sen laulun, kun mä se on, vai löydäks mä sen nyt ensin teille? Hei, just näin. Tää on israelilaisten kansallislaulu. Ja täällä on tämä sanatarkas suomennus, voisi olla näin. Tietenkään käännöshän ei ole koskaan absoluuttinen, mutta viesti on selvä. Tää on ihana. Meidän toivomme ei ole vielä menetetty, 2000 toivo olla vapaa kansakunta omassa maassa. Tämähän on ihmisen niin kuin luonnollinen oikeus ja luonnollinen toive ja kansakunnan. Ja tämä maailmahan toimii parhaiten sillä tavalla, kun on kansakunnat, jotka tekee yhteistyötä, ne päättää omista asioista itse. Joten näinhän sen pitäisi olla, mutta nyt mennään Macronin takaisin. Macroniin takaisin täällä näin, niin tämä median palvoma henkilö, niin sitten kun Trump sanoi, että hän on nationalisti, niin sitten kuule tämä Macron pitää, että hän ei ainakaan ole nationalista, että nationalismia kannata, että hän kannattaa patriotismia, ja sille ei ole, se on täysin vastakohta nationalismille, sille ei ole mitään tekemistä nationalismin kanssa. Että patriotismi on hyvä asia, nationalismi on paha asia. Ja mä sitten, kun olin kotona nyt joulua viettämässä, ja mun isällä on hirveästi kirjoja kotona, ja mun isällä toi jonkun 5 tai 6 eri niin kuin englanninkielistä sanakirjaa mulle. Ja me katsottiin useista eri sanakirjasta. Me nyt tiedetäänkin, että patriotismi ja nationalismihan on synonyymejä. Ja mitkään synonyymithän ei ole absoluuttisesti ihan exactly, niin kuin tarkoita ihan tarkalleen samaa.
Mutta ne on kuitenkin synonyymejä, että ne on samankaltaisuuksia. Ja molemmat sanat, nationalismi ja patriotismi, ne on latinasta. Ja patriotismi, se on niin kuin isänmaata, ja nationalismi on sitten patriotismi, niin kuin isänmaata, rakkautta ja omistautumista isänmaataan kohtaan, devoted, ja sitten nationalismi on niin kuin nation, valtiota, eli rakkautta ja omistautumista valtiota kohtaan. Ja sitten mä otin yhdestä isän näistä sanakirjoista sitten valokuvan, ja siinä oikein kannessa on, kun hänellä on, se on tuollainen punainen, a dictionary of English synonyms, ja synonym, a word having the same sense as another, but usually with a different shade of meaning. Eli tarkoittaa lähtökohtaisesti hyvin samankaltaisuutta, mutta siinä on vähän eri sävy. Ja tosiaan, niin me jostain 5-6 eri sanakirjasta sit otettiin näitä, ja tässäkin on tämä. Tässä yhdessä sanakirjassa oli näin, että nationalism, patriotic feeling, principle of effort. Eli tämmöinen niin kuin patriottinen tunne, ja hyvin käytiin nämä sanakirjat läpi. Niin. Mutta siis tämä on jännä, tämä kaikki menee läpi. Tämä kaikki niin kuin käännetään päinvastoin, että aina niin kuin mikä sattuu sitten sopimaan, että tämä on ihan semmoinen valehtelua Macronilta, että niin on täysin vastakohdat, ettei mitään tekemistä toisessa kanssa. Niin ainakaan alkuperäisesti näin on, että mä en sitten tiedä, että onko nyt sitten globalistit päättänyt, että ne on vastakohtia, ja ne ainakaan ennen ole ollut. Et tietenkin ainahan kieltä voidaan muuttaa, ja huom, kieli on ajattelun väline. Se on ajattelun väline, ja on todella itse asiassa haitallista lähteä muuttamaan ja muokkaamaan kieltä semmoisiin merkityksiin, mitä se ei ole ollut. Se on todella, todella tyrkeetä minusta, että kaikkihan tässä käännetään päinvastoin, että ja sitä vihaahan myös lietsotaan perussuomalaisia kohtaan, ja tekin käännetään päinvastoin, että me olemme yhteistyökyvyttömiä, koska muut puolueet ei halua meidän kanssa tehdä yhteistyötä, niin me olemme ne yhteistyökyvyttömät, tämän tulet lukemaan. No sitten toinen asia on se, että me perussuomalaiset, jotka kehtasimme olla ehdolla perussuomalaiseen puolueessa niin kuin johtajien niin kuin johtoon, halusimme myös vaikuttaa, niin me olemme hajottaneet puolueen. Vaikka he ovat loikanneet pois. Ja he tulette näkemään, että hyvin harva sininen on ehdolla sinisissä. Ne tulee loikkailemaan kaiken maailman eri puolueisiin. Tulette näkemään vaikka kuinka monta. Mutta se, että me olemme hajottaneet puolueen, kun he loikkaavat pois. Okei. Ja sitten me olemme yhteistyökyvyttömiä, koska muut eivät halua olla meidän kanssa tehdä yhteistyötä. Kaikki käännetään ihan väärinpäin. Ja Tämä on. Ja sitten mä vielä täältä otan. Onko mä oikeasti puhunut jo näin kauan? Sitten mulla on niin paljon tänään asiaa, mitä mä haluaisin teille puhua, mutta mä ajattelin, että musta olisi liian kauan teitä haluaa rasittaa näillä jutuilla. Mutta mä otan vielä Macronista tänne, että Macron pettyi USAn Syyria-päätökseen. Ranskan presidentti on pettynyt Yhdysvaltojen päätökseen vetää joukkonsa Syyriasta. Ajatella, Trump ei halua sotaa. Siis ajatella, tommonen presidentti se sitten on. Se ei halua sotaa. Kun me nyt kuitenkin odotetaan huomioon tämä Yhdysvaltojen historia, niin 50-luvulta tuonne 2015, niin siellä on Korea ja China ja Guatemala ja Indonesia ja Kuuba ja Guatemala ja Vietnam ja Lebanon ja Libya ja Iran ja Irak ja Somalia ja Bosnia ja Jemen ja Afganistan ja Syyria ja siis vaikka mitä, tämä USAn bombing list niin sanotusti, niin ajatellaan, Trump ei halua sotaa. Trump ei halua sotaa, niin hän on tietenkin sitten se paha. No hei, sitten mä näin tällaisen videon YouTubessa, ja näihin kannattaa aina suhtautua tosi varauksella, aina kun näkee jonkun sellaisen teorian jostakin, niin kannattaa suhtautua äärimmäisen varauksella, mutta tämä oli mun mielestä mielenkiintoinen, kun tässä ikään kuin väitettiin, että tähän Pohjois-Koreaan, kun sä lähdin uhittelemaan sillä
sillä ydinaseella ja tälleen, kun tietysti kaikkihan tietää, että ei Pohjois-Korea voi tietenkään pärjätä ainakaan niin Yhdysvalloille tai muuta. Niin tässä niin kuin väitetään, että tämän Kim Jong-uni, tämä dynastia, olisi jollain tavalla, no tässä nyt väitetään, mutta älkää nyt ottako tämä tosissaan, koska mulla ei ole tähän enempää parempaa tietoa. Mutta tässä väitetään näin. Okei, on väite ja vastaväite. Te voitte olla eri mieltä ja mä itsekään oikein on tästä nyt ihan varma mitenkään. Että mä nyt vaan luen, mitä täällä lukee. Että suhtaudutaan tähän kaikki vähän kriittisesti ja keskustellaan. Tällainenkin väite on nyt olemassa. Että Kim-dynastia olisi kaapattu panttivangeiksi ja rakennuttivat ydinasearsenaalin uhkaamaan maailmaa. Koska kyllähän täällä aina halutaan sotaa. Sotaa aina välillä. Välillä halutaan sotaa, mikä on ihan järkyttävää. Ja ja sitten tämä Kim Jong-unin myöntyminen rauhaan johtui siitä, että Trump on sitä deep stateä, sitä varjohallitusta siellä hakannut ja ajanut pois ja halunnut tehdä rauhan. Ja haluaa rauhan, koska Trump ei halua sotaa. Siihen mä uskon, että Trump ei halua sotaa. Mitään näyttöä ei ole, että hän haluaisi sotaa. Ja ISIS hän saatiin myös aika lailla tuhottua Trumpin voiton ansiosta. Mutta tosiaan nyt suhtautukaa tähän varauksella. Mä en kerro tätä nyt totuutena. Mä kerron tämän nyt tämmöisenä väitteenä, minkä olen netistä löytänyt. Se on kyllä uskomattoman hieno asia, että toi Trump on kertakaikkisesti kyllä tehnyt sellaista politiikkaa. Mutta Trumphan on se valehtelija, muistakaa se. Se, joka pitää ne vaalilupauksensa, niin se on se valehtelija. Eli Trumpistahan tehdään tämmöistä maailman suurinta valehtelijaa, joka oikein poikkeuksellinen presidentti, joka pyrkii toteuttamaan ja todella pyrkii ja lähes saanut kaikki ne vaalilupaukset tehtyä, mitä on ollut. No, mitä sitten muuta? Mulla on ihan hirveän paljon teille asiaa, mutta mä en vitti rasittaa liian pitkillä videoilla teitä. Ja mä itse haluan toivottaa teille ihania joulun välipäiviä. Ja mä näen, että tässä on tämmöinen tietynlainen käännös tapahtumassa, koska siis niin kuin mä sanoin, niin EUhan ei voi pysyä ennallaan. Sen on pakko muuttua johonkin suuntaan. Kansa ei ole, Macron tekee tämmöistä globalistista politiikkaa ja sitten ihmettelee, että kansa nousee kapinaan. Joo. Eli kansa on nyt herännyt. Kansa on nyt herännyt, koska tämä internet ei ole pelkästään palvelu niin sanotusti rahaeliittiä, niitä useampia rahaeliittejä. Niin ei ole pelkästään palvelu, vaan se on myös palvelu tavaisia kansalaisia, se on palvelu myös hyviä ihmisiä, se on palvelu pahoja ihmisiä ja mikä nyt on absoluuttinen hyvä, absoluuttinen paha, mutta mä tarkoitan, että tässä on niinku Se on tuonut tähän sellaisen, että me olemme päässeet, kansa on herännyt, koska me nähdään videoita, me nähdään mitä tapahtuu, ja sun tarvitsee aina mennä paikan päälle, vaan sä näet mitä tapahtuu. Kansa on herännyt tietyllä tavalla Euroopassa, ja nyt meidän on mahdollisuus kääntää myös Euroopan kohtalo ja suunta. Meillä on mahdollisuus kääntää. Ja meidän mielestämme, perussuomalaisten mielestä, yhtä lailla kuin israelilaisilla ja kaikilla muillakin kansoilla. Olla vapaa kansakunta omassa maassa. Äitillä on video kesken. Olla vapaa kansakunta vapaassa maassa. Sitä me halutaan. Ja me emme halua, että meidän väestö vaihdetaan, perinteet vaihdetaan, kansallisvarallisuus viedään ja päätösvalta luovutetaan ylikansallisen elimille. Me halutaan pistää päättäjät vastaamaan, että miksi te toimitte kuten toimitte. Ja älkää kertoko meille sitä, että koska te olette niin hyviä ihmisiä. Ja koska Suomen on pakko ja Suomi kuuluu kaikille ja ei tämä nyt oikeastaan mikä on suomalainen. Yhtä lailla kun on juutalaisia ja israelilaisia, yhtä lailla on Suomi ja suomalaisia ja kaikenlainen muun maalaisia. Me halutaan arvostaa kaikkia kansoja ja kansakuntia ja halutaan antaa. Emme halua puuttua toisten maiden asioihin. Ja me emme halua, niin kuin mä sanoin, että vihapuhe on luotu siksi tämä termi, koska
vihaiset kansalaiset ovat päättäjille uhka. Vihaiset kansalaiset päättäjille uhka, niin sen takia me tarvitaan käsite vihapuhe, jotta me saataisiin hiljennettyä kansalaiset. Ja mä otan teille vielä tämän näin. Mä katoin tämän leffan Child 44. Ja kun mä mietin, miten ne Itäblokin maat joutu. Tämä nyt on elokuva ja leffa, mutta kuitenkin siis tässä, tässä on muistutus kommunismista ja Stalinista ja muusta, niin there's no murder in paradise, eli ei ole murhaa paratiisissa. Olet väärin ajattelija, siitä seuraa tappaminen, älytön pelko, että joku on eri mieltä. Tapetaan vaikka ennaltaehkäisevästi. Mistä häntä syytetään? Ihan mistä vaan. Petturi, tuo määrittelemätön termi, annetaan vain tuo nimike. Vihapuhe, tuo määrittelemätön termi. Levität väärää tietoa, se on, eli väärä mielipide, niin se on väärää tietoa, jos olet eri mieltä. Tai jos on toisenlainen väite. Pannaus somesta, vihapuhepoliisi kuulustelee ihan tavallisia ihmisiä, jos sä suutut. Koska yleensä kansalaiset suuttuessaan tulevat vihaiseksi. Eikö se aika normaalia? Yleensä kansalaiset suuttuessaan tulevat vihaiseksi. Kiihottamisesta, määrittelemätön termi kiven sisään kenties. Tämä on pehmo DDR, väärin ajattelun paluu. Mihin tämä johtaa? Pysäytetään tämä kehitys. Niin kuin mä aina sanon, jos sananvapautta ei ole, muutakaan vapautta. Okei, mukavaa joulujen välipäivää sinulle. Nyt nämä mun striimit vähän venyisi. Ehkä vartti olisi semmoinen ihanne, puoli tuntia. Mä oon yleensä pitänyt maksimina, mutta nyt tää on venynyt. Ei se mitään, musta on kiva jutella teidän kanssa ja Laura elementissä. Joo, mä itse asiassa siis kun mua ei kiinnosta edes itse olla oikeassa, mua kiinnostaa oikeasti etsiä, että mikä on totta, miten asiat oikeasti ovat, eikä miten mä haluaisin, että ne olis, vaan miten ne oikeasti on. Persojen pitää kampanjoida, kyllä. Joo, mä katson vaan teidän kommentteja vielä täällä, että jos olisi joku tällainen. Täällä on Pentti Linkolasta yksinvaltias. Joo, mä tykkään Linkolasta. Linkolalaisuus, siinä on jotain. Linkolan ajatuksissa on paljon totta. Tähän on hyvä lopettaa.